mennäs ulos tekee lumimajaa. Nähdään siellä. Moi. Niin, nyt ollaan täällä ulkona ja pitää etsiä semmonen hyvä paikka, mihin tehdä. Siinä on kassuja, kyllä. Tää toho. Siihen me tehdään. Mä äkkiä tarvikkeita. Sitten aloitetaan. Noniin, nyt on tavarat haettu. Mä ajattelin, että me tehdään tämmönen ihan perinteinen perusiglu. Ja siinä on meidän tavarat. Ei oo kummasset, mutta niillä pärjätään. Joten nähdään sitten. Mä oon päässyt alkuun. No niin, eli mä oon saanut nyt 3 palaa tehtyä. Ja sitten mä voin nyt näyttää. Te voitte katsoa kohta 1 palan. Eli tästä menee täältä. Missä mun hanska menee. Näin. Näin. Ja sitten se tulee täältä. Eli mä oon saanut tehtyä ton verran. Sitten mun pitäisi tehdä tosta vielä. Mä oon tehnyt tällä hetkellä varmaan 5/100 tästä. Ja mä oon tehnyt tätä nyt noin kohta puoli tuntia. Eli tästä tulee kestää oikeasti kauan. Mä varmaan jatkan tätä huomenna sitten lisää. Kyllä mä siis teen vielä. Mut siis te voitte kattoo nyt. Mä teen vielä 1 palan ja sitten voitte mä vähän niinku näyttelen, että mihin mä teen. Ja mitäkin. Että miten mä niinku oon suunnitellut. Et nähdään. Moi! No niin, eli nyt mä oon saanut taas se 1 palan tehtyä. Siinä kesti taas se ehkä 10 minuuttia. 15, jotain semmoista. Mä oon ollut täällä aika kauan täällä pihalla. Melkein tunnin. Sitten. Eli nyt mä selitän teille, miten mä niinku oon ajatellut tehdä. Elikkä niinku lähden tästä. Tulee täältä näin. Kiertää täältä. Tästä tulee kyllä ihan hito iso. Mut ihan sama. Tästä tulee kestää varmaan vuosi. Eli mä teen ton kokoisen. En mä kyllä ton kokoista tee. En mä tee ton kokoista. Vähän pienempi kuitenkin. Katsotaan uudestaan. Eli jos se lähtee tästä. Paljon. No tuli siitä vähän pienempi. Siis mä oon ajatellut tehdä tolleen. Nyt mä näytän te. Mä teen nyt tästä alan tekee tätä. Katsotaan mitä tulee. Tässä oikeesti tulee kestää ihan sika kauan. Mut ihan sama. Moro. Ei oo moro. Hihihi, moi. No niin, moikka. Noniin. Mulle tuli tulossa. Mä jatkan huomenna lisää. Tässä on kuule tämmönen perusruoska. Tiedättekö joku tällä kuule lätkästä jotain pakaroille? Mennäänpä tänne. Tällä kun lätkässä jotain pakaroille, niin oi, kylläpä tuntuu sitten. Menee isommallakin miehellä papannat peksuun. Noniin, kattokaapa. Nyt menee oikein valot päälle. Ei mennytkään. Ei mennyt valot päälle. Osuu, mutta ei mennyt. Oi! Oi! Ei to onnistuu vähän aikaa. Nyt yritetään. Tätä saa kauan yrittää. Vielä lähellä ollaan. Me teetään vähän kosteutta, niin lätkässä oikein kunnolla. Moi! Sitten mennään.
Ei! Melkein. Valot! Simsalabim! Oi! Tuli sormille. Kyllä tää tuntuu, kun tulloo sormille. Katso! Oi! Nyt meni kengästä läpi. Kengästä meni läpi vedet. Pitää mennä sisään. Minä en kyllä halus jättää tätä minun ruoskaa. Semmonen ruoska, että kattokaapa varjo. Kattokaapa. Semmonen ruoska, että huhu. Oi. Kyllä lähtee. Tällä lähtee. Tonne. Oi. Sitten mennään. Oi. Varjolla mennä. Oi. Minä menen sisään. Minä jatkan huomenna tästä. Huomenna tulee lisää osaa tähän. Nyt se on sitten tältä päivältä ohi. Minä jatkan huomenna hommia. Nähdään sitten taas huomenna. Joo, nyt nähdään.